No minä muistutan siitä sitten. Muistutan. Joku rupeaa vikisemään. Kuka? No joku. No Iines vai? Mulla on nimittäin tämmönen minun hörppäämäni jämä täällä enää, mutta Hyvä. Jaha. Mä katson vielä tosta ja se on valmis tälle seuraavalle 3 kuukaudelle touon kesän ja noudattamisen. No mulla ei välttämättä tarvitse olla semmoista, että mä menisin käymään siellä, koska mä ainoastaan lupasin sen, että mä Joo. Puolueita. Pieni. Eikö ole metsäikö? Niin. Onko se vähän vielä, niin näkyy paremmin? Aivan väärät vuorosanat. No, tää täytyy tulla välillä alaspäin, että sitten olisi vähän jyrkempi rinne. Niin. ettei Aivan. kiipeily kesken loppu. Joo. Tuolla näkyy Kärkistön salmen silta. Tuolla. Ai Pekkari. Pekkarisen pilarit näkyy. Joo. Mutta tätä ei näkynyt, että torni kyllä tosta. Niin tuolta, Niin. mutta ei osannut ehkä hakea sitä. Niin ja sitä paitsi se on just on metsä. Kato, kun sitten Aivan. se, että niin ja oliko kumpi näistä korkeampi sieltä katsottuna? Kun musta tuntuu, että mä kattelin nyppylää. Aivan, joo. Totta joo. Että näkee tonne noin läpi tästä. Kummasta päästä me oltiin se kahvi? Onkohan nuo korkeimmat täällä? Tiukasti. Että on matalampi oli tuolta mistä tullut. Niin on levä. Kato kun ne purkkari hävisi taas. Ne meni tuolta tuolta saareen. One way, ettei päästä takaisin. Täällähän kuulemma, tällähän järvellä. Hyvä. Karttaako tämä on ihan saari? Pitääkö mun kävellä sinun yli nyt vai? Ja niin hän pakeni metsikköön.